yritin tähänkin laittaa vähän eri. En oo ajanut sielläkin, kun yritin pistää noita ainakin ton etuiskarin niin vähän ilmapaineet kohilleen. Joo. Takaa mä en edes oikein osaa millään. On tää hyvä ollut kuitenkin jo. Nyt se hajos jo pyörä jo. Hei! Hei! Tässä on rästi! Jaha, no niin. Joo, pakko varmoin. Täällä onkin jotain ohjelmaa näemmä. Joo. Koira voi säikähtää. Terve. Ei tää säikähtää. Se voittaa säikähtää. Ja niinku haukkuu. Joo. Joo, ei kannata mennä ihan niinku. Kato, pääsi se sen ylös. Nyt täytyy ajolinjat kunniaa. Ei mulla tässä. Mä tosta varmaan jostain. Hyvin tuli. Niin tääkin. Suoraan. Tää oli vielä pieni nousu oli, mutta. Tää on tosi makea polkua. Oh. On monen lähtöstä. Täällä on näköalapaikka. Lähdetään tonne Älä mene Jorma sinne. Takana on. Voidaan mennä tohon jakkaralle. Lähdetään tonne sitten tonne vasemmalle. Mutta sä voi vähän. Parin kertaa tää juoksutta. Ja Meni se. tuolta loivennin tuolta. Joo, siellä on sitten semmonen mutka vaan tuolla, että kyllä tästä nippanappo voi ehkä uskaltaa. Ei, mä menin tuolta, mistä tuo Jorma meni kanssa. Joo. Pystyy sieltä sitten jossain vaiheessa. Tässä on tosi paha, kun tää on näin kaltevaa, niin tässä ei kannata ehkä lähteä, mutta sit kun se kääntyy tuolla, niin siitä sitten tonne laskee alas, missä Jorma jo onkin. Siinä on nyt sitten, että uskaltaako siitä ajaa. En mä tiedä. Saa ajaa. Lehtiä vielä, niin jos saada pyörä niin suoraan menee oikeaan suuntaan. No, kai se täältä näyttää. Täältä näyttää. Aika kauan. En muuten muista koskaan tulla ajeltua tuolta vähän rupesi jännittämään, kun ajoin niinku täältä. Alun jälkeen kun päästiin pois tieltä. Koska kato, toi on 24 toi. Se, että jos mennään siitä näköalatasanteelta suoraan. Ja tää on 30. Kun me täältä mennään. Joo, ja vähän joka
tää märkää vai oliko toisen märkää? Mä vedin pannu. Joo, no niin. Ajoin siihen puuhun, kun oli siellä viimeissä matkassa. No niin. Aja vaan edellä. Joo. Ei tää nyt pitkä matkaa. Se mennään tonne järven rannalle. Enkä tiedä tossa missä on aurinkoisempaa, niin siinä se voi olla vähän liukkaampaakin. Nyt tässä tulee tää märempi kohta, missä ei kannata ei tää pitkä matka ollut. Eikö tää suoraan rinnaspäin niin pitkään. Mutta mä en itse yrittäisi siitä vielä. Oi vitsit hei. Oh, Pikkasen liikaa jännittää noita pitkaspuut. kyllä ne aina. Se pitäisi ajaa suoraan. Niin Ja siinä pitäisi periaatteessa sulla pitäisi olla... No. Mä kuvaan tästä taas Kuule vähän. helvettiä mä menen. Ei yhtään mitään tulee. En tiedä minäkään. Joo, kilometriä on kyllä pojat saanut tähän merkeen aikaisemmin. Varmaan monikäyttöinen pyörä tulee olemaan. Rasvekkakin ollaan aika paljon. Se helpottaakin kyllä usein. No just kun ei nokkahda, niin... Mennään. Mennään. Mikä vaihe silmällä? Vähän isompaa vaihetta. Pistää eturenkaan kiinni. Häh? Pikalukko aukesi. Aukesi? Joo. Ihmettelin, kun rupesi etupää koliseen, niin aukesi pikalukko. Tänne puolelle. Aivan kun tää käynnistyy niin hitaasti tää käynnistyy niin hitaasti tää kamera, että... Ensin pysyy juosten pystyyn, mutta en pysy. Tommonen suoraan niinku pelkkä juokseminen.
kaikki.